Ani yksi kerrallaan lähtee. Luokka kerralla. Ani luokka. Niin, niin, niin. Pääseekö se ohi?
Mikä hajos? Sammu vaan koneen ja veti niinku startin päälle. Nyt ei pyöritä mihinkään. No voi perässä. Mitenkään jakoketju tai joku vastaava, niinku sellasen äänen piti. Joo. Viis yks. Eikö sä vetänyt yhden kierroksen? En oo varma, katoinko me tuo lappu. No ei vaan yks vielä sit. Vielä toinen kierros. Hyvin pystytytkö siinä? Kiitos. Kengissä saakeli varmaan 10 litraa vettä. Kengissä on 10 litraa vettä. Varmasti. Siellä on aika syvät ne lätäköt siellä päässä. Oh.